Kuinka paljon 150 kilogrammaa painavalla kappaleella on potentiaalienergiaa, kun se nostetaan 12 metrin korkeuteen? Eli tämä on energialaskema. Potentiaalienergia. E on M kertaa G kertaa H. Eli siellä E on potentiaalienergia. Ja sitten M on massa. G on putoamiskiihtuvuus. Noin. H on korkeus. Massa annettu, se on 150 kilogrammaa. Eli tämä on 9,81 metriä sekunti toiseen. Korkeus on 12 metriä. Eli E pitäisi laskea. Sitten E on, mikä on M? 150 kilogrammaa. Mikä on G? 9,81 metriä per sekunti toiseen kerta H 12 metriä. Eli laskettuna se on 1650 wattia. Eli se on noin 18 kilowattia. Tämä on vastaus.